Alhaalla, niin se on heti perässä. Nyt mä otan ton perän irti, niin kun joku nostaa tästä, kuuluu räks. Täällä on Jussin ko. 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 Vitsi lähti tarrasta. Pitääköhän tähän vaan... Kyllähän noin varmaan antaa mulle tarrat sieltä. Ei saisi olla vielä, kun ei oo hinattu kertaakaan. Sitten tuota vasta saa tarrat. Nää on hini rikki sitä vuotta. Pökkilee. Yhtä hyvin puolella. Aika on oikein ne siivet. Tännehän tää jää. Tänne. Noihan oli laittanut, eiks ne ollu laittanut ton lasikuidon tähän? Muut. Pitääks tää kuiduttaa? Kuistavi, mä tuossa soitin tolle, mikäs tää nyt on, Hyppöselle justiin siitä pitkänä. Mä apuut jonne 3200 sekriä. Mutta se sanoo että niitä ei kannata ostaa uusina kulma, kun Overboxilla on semmoinen vaihtohyvitys olemassa, että lähettää vaan. Eikö sulla ole kunnon käynnistyskeppiä? Tää on! Joo, mutta sä... menee ruttuun. Korsin kiinni. Tälleen mä... Saa tulla heittää. Noni, vähän lupailee. Potkii. Savuttaa. Hidas lento eikä kokeilet jompaa kumpaa suuta, että miten se lentää, kun sä oot vetämään sitä. Mene vähän ylemmäs. Mene vaan ylemmäs, ei se haittaa. Vaikka vasemmalta oikealle, niin on vasta tuulta sitten. Joo, kuulalta. Tää tulla vaan ihan pohjaa eilen, kato. Mutta, joo, mutta nyt sä tiedät, että se tekee sen. Joo. Kokeile vaan lisää.
Nyt on Jussi täydet laivat. Älä yes. Tuleeko liian korkealta? Hyvin tulee. Meillä on hidas kuin laivo. Hyvin tulee. Tulee perään, kun siellä on hinoa.